Tässä koulussa ei ole koulukiusaamista. Näin sanottiin koulusta, missä mua kiusattiin. Mun kiusaaminen alkoi 3. luokan aikoihin. Mä en vaan jotenkin kuulunut porukkaan. Muut kuiskaili ja sopi menojaan, mihin mua ei oltu kutsuttu. Vuosi vuodelta kiusaaminen paheni vaan enemmän. Mä tipuin tosi pohjalle. Mä olin varma, että mä kuulu tänne maapallolle, enkä ole oikeanlainen. Tuntuu, että ei ollut enää syytä elää. En aluksi halunnut kertoa kellekään, koska ajattelin, että olisin heikko ja kantelija. Lopulta uskalsin kertoa asiasta mun äidille. Äiti laittoi kouluun viestiä mun tilanteesta, mutta ne vähätteli sitä. Aloin miettiä koulun vaihtamista. Vaihtaminen tuntui vaikealta. Pelkäsin, että oli mun vika, että mua kiusataan. Kun vihdoin sain luvan vaihtaa koulua, tajusin, että syy ei ole mussa. Mä löysin uusia kavereita rinnalleni. Ilo on mahdollista saada takaisin, kun vaan luottaa tulevaan ja jaksaa taistella vaikeiden aikojen lävitse. Muistakaa kertoa, jos koette tai näette kiusaamista. Se ei tarkoita, että olisit heikko tai kantelupukki, vaan että oot vahva, kun uskallat puhua kiusaamisesta.